Oikein hyvää perjantai-aamua kaikille. Tervetuloa seuraamaan mun päivää. Mä ajattelin kuvata vähän maideita tänään. Ja on tosissaan matkalla kouluun. Ajattelin vähän näyttää, mitä mun tähän perjantaihin kuuluu. Paljon kouluhommia, vähän pakettia availuun ja vähän yleisiä fiiliksiä koulun alusta ja sen sellaista. Tää video on tosissaan tehty yhteistyössä Shikellen kanssa. Ja näytän jälleen kerran teille paljon ihania vaatteita, mitä on että saanut. Muun muassa tän ihanan pinkin paidan, joka täältä näkyy. Ja jaan tottakai alekoodin myös teidän kanssa, mutta nyt mun pitää lähteä kiirustaa bussiin, nyt mä ehdin kouluun. Ja joo, tervetuloa mun päivään. Koululle. Meillä on vain 2 luentoa tänään. Tehdään varmaan meidän yhtä tehtävää, mikä pitäisi palauttaa tänään. Ja mä nyt oon pyrkinyt tohon, että ei tarvitse tehdä kouluhommia viikonloppuna. Niin mulla olisi nyt tälle päivälle 3 tehtävää. Katsotaan, pystynkö. Tosi kiva. Meillä alkaisi olla päivä nyt oikeastaan purkissa. Meillä oli toi talousmatikan luento ja myös toi viestinnän luento. Ja meillä oli oikeastaan aika lailla itsenäistyöskentelyä toi viestinnän luento. Se tehtävä, mikä piti olla tänään tehtynä, niin sain palautettua sen. Tosi hyvä. Ja kello on nytten tasan 2. Ja mä oon antanut mulle nyt tunnin periaatteessa aikaa tässä. Tavallaan tehdä nää niinku loput tehtävät tästä alta pois. Mulla on yhdet lukupiirin muistiinpanot, mitkä pitäisi tehdä sunnuntaiksi, koska meillä on maanantaina lukupiiri. Ja sitten mulla on myöskin, mikäs mulla nyt on, tämmönen vähän niin kuin käsikirjoitus pitää kirjoittaa, mutta se on tosi loppusuoraan mulla, että se on niin kuin ihan viimeistelyvälle valmis. Niin ei ole ihan hirveästi hommaa. Mä ajattelin kortata tänne, jotta mä saan nämä vikat jutut vielä tehtyä ja tunnin päästä lähdettyä sitten kotiin. Onko 2/3 tehty ja nyt mä vielä viimeistelen nopeisen kässarin, joka on jo melkein valmis. Ja palautan sen ja lähden sitten bussilla Helsinkiin. Aika tiukka. Vähän vajaa tunti mennyt, mutta mä menen sitten seuraavalla bussilla. Eli mulla on nyt vielä semmonen about 40 minuuttia aikaa. Okay. Vielä viimeinen puristus. Sitten mä lähden kotiin. Ai että, sain palautettua tankkaa ja nyt onks mun kaikki on nyt bussilla kotiin. Mulla on itseasiassa yksi paketti tossa metroasemalla, niin mä käyn nopea hakea sen. Niin mä venailen tossa nyt Spuraa. Täällä on niin kiva ilma, mä en kestä. Siis vitsi, että miten niinku mieli jotenkin piristyy niin paljon, kuin aurinko paistaa. Moi! Mä toin sulle suklaat. Hei, tähän näyttää hyvältä! Jossi oli tehnyt ruokaa silvelin, kun mä olin kuulussa. Meillä on nyt tämmönen pienimuotoinen siivouspäivä. Meillä on täällä toi tiskikone pyörii ja
pyykit pyörii koneessa myös, koska mä en oo pessy pyykkiä ihan super pitkään aikaan. Ei oo jotenkin ollut yhtään niin kuin energiaa siivota, niin on jäänyt kyllä niin kuin kaikki tämmöset kotihommat selkeästi niin kuin vähemmälle. Meillä on tuolla pikkuinen pyykkikaos, mutta yritän nyt tämän viikonlopun aikana saada sitten vähän tällaisia juttuja tehtyä. On kyllä ollut ihan sikakiva, kun koulu on niinku alkanut, tai niinku lähikoulu, niin on jotenkin ihan eri tavalla energiaa. Ja silleen, että kello on nytkin 20.06. Ja mulla on kaikki hommat tehty, ihan sairaan kivaa. Ja on niinku vielä energiaa silleen, että jaksaa vielä nyt niinku siivota. Niin hyvillä mielin kohti viikonloppua. Tässä lähti käymään tuossa lähikaupassa. Ja sitten aletaan syömään. Mä näytän sitten vähän myöhemmin niitä Shikelle vaatteita teille. Hain kans tän paketin samalla. Tää on yhtä yhteistyötä varten, niin mä availen tän nytten myös. Ja hain myös meille suklaata. Oh my god. Miten tää on näin tiukas? No niin, me saatiin syötyä nytten ja mä ajattelin nyt esitellä teille muutamat mun uudet lämpärit Shikellen valikoimasta. Elikkä tosiaan tää osuus tästä on tehty yhteistyössä Shikellen kanssa. Ja Shikelle on varmasti teille monelle tosi tuttu verkkokauppa ja oon maininnut heistä monta kertaa mun kanavalla. Voitais itse asiassa aloittaa tästä paidasta, mikä mulla on päällä. Itse asiassa toista kertaa tällä viikolla. Tää on tosissaan tämmönen kollari. Tää on siis kropattu tälleen kivasti, mutta ei ole liian lyhyt. Inhoon, jos paita on liian kropattu, niin tää on mun mielestä just sopiva. Että tätä voi vielä käyttää niinku farkkujen kaa ilman, että niinku tarvii tavallaan koko ajan olla kiskomassa alaspäin. Tässä on myös tosi isot nää hihat, mistä mä tykkään ihan super paljon. Ja tää värikot on tietenkin tosi kiva. Ja niin kuin aina, kaikki mun koot näistä vaatteista sekä näiden vaatteiden linkit löytyy tuosta kuvauksesta. Ja siis, koska mä obsessoiduin tähän paitaan niin paljon, niin halusin tämän tietenkin myös sinisenä. Ja mä en rehellisesti tiedä, kummasta paidasta mä tykkään enemmän. Nää on molemmat jotenkin niin mun tyylisiä vaatteita. Ja siis tässä näkyy ehkä nää hihat vähän paremmin. Tosi pehmeätä matskuu. Ja siis tää sininen nyt on ihan sairaan kiva. Mä lakkasin mun kynnet myös tätä varten, kun mä oon käyttänyt tätäkin nyt tällä viikolla. Ja tää on vaan siis ihan täydellinen. Mä rakastan näitä molempia. Näistä on tullut niinku mun semmoset ihan lempivaatteet mun vaatekaapissa tällä hetkellä. Tämmönen perus musta neule, jossa on aika samantyyliset nää hihat. Ehkä vähän enemmän tätä resoria täällä. Koska mä siis täysin, kun mä siivosin mun vaatekaappia sillä yhdellä videolla, että mä en siis omista mustaa neuletta. Mikä on mun mielestä niin random, koska se on niin tavallaan normaali asia vaatekaapissa, mutta mä en siis omista. Niin nyt mä omistan. Ja tykkään hänestä tosi paljon. Tätä mä en ole vielä kerinnut käyttää, mutta tosi pehmeätä matskua ja ei yhtään semmoista kutittavaa neule matskua. Innolla odotan, milloin pääsen tätä testailemaan. Jatketaan tällä väriteemalla. Mä tilasin myös tällaisen vaaleansinisen rippikangasta olevan paidan. Tää leikkaus on mun mielestä tosi kaunis tässä ja tykkään ihan super paljon. Ja niin kuin aina, niin mulla on totta kai myös alekoodi teille. Eli mun koodilla Vilma25 saatte -25% Shikellen valikoimasta. Koodi koskee kaikkia muita paitsi beauty-tuotteita sekä jo alennettuja tuotteita. Sekä tää koodi on myös voimassa 5 päivää tämän videon julkaisusta. Löydätte kaikki tarpeelliset infot myös tuolta kuvauksesta, niin jos mikään jää mietityttää, niin tsekkaa siellä. Mä ajattelin, että mä voisin pestä vähän pyykkiä nyt ihan vaan selvittääkseni mun pään. Ja sen jälkeen mä ajattelin pitää vähän tämmöstä self-care-iltaa. Mutta semmonen haul tällä kertaa. Jotenkin ei niinku väsytä yhtään. Joo. Jotenkin nyt tälleen kun sais nukkua, niin ei väsytä yhtään. Tää viikko on ollut kyllä aika muista. Ensimmäinen lähiviikko takana on kyllä ollut ihan superkivaa. Mulla on ollut niinku tosi hyvä viikko silleen. Tai huomaa, kun näkee ihmisiä, niin vaikuttaa mielialaan niin paljon. Siis ihan jotenkin hassua, että miten paljon niinku paljon enemmän niin kuin energiaa saa ihmisistä. Mut huomaa kyllä, että on niin kuin sosiaalinen patteri jotenkin ihan nollis. Väsyy niin kuin ihan tosi paljon. Eilenkin mä tulin kotiin ja mä en siis ikinä nuku päikkäreitä. Mä en siis koskaan nuku päikkäreitä. Eilen
Mä siis nukahdin tuohon, oltiin Jassan kanssa tässä sohvalla ja molemmat nukahdettiin. Ja nukuttiin tosi syvää huonta, varmaan 1,5 tuntia. Niinku ihan puhtaasti vahingossa. Kertoo vaan aika paljon väsymyksen tasosta tällä hetkellä. Jassa lähti ulos sen kavereiden kanssa. Niin mulla on nyt ollut tää ilta tämmöstä omaa aikaa, mikä on aika kiva. Että on välillä tällaisia hetkiä, kun on vaan niinku vaan minä ja mun omat ajatukset. Mä, just kun mä sanoin tossa aikaisemmin päivällä sitä, että huomaa kyllä, että kun on niinku ollut koulussa ja on fyysisesti siellä paikan päällä, niin on kyllä jäänyt oikeesti noin niinku kotijutut aika lailla niinku kokonaan. Niin mäkin äsken tässä nyt siivoilin ja pesin 2 koneellista pyykkiä ja vaikuttaa kyllä oloon. Tai jotenkin tuli tosi hyvä fiilis siitä, että sai niinku tehtyä. En mä tiedä, mitä mä nyt haen täällä mun niinku avautumisella, mutta niinku tuntuu hyvältä olla takaisin niinku lähikoulussa. Jotenkin niinku melkein nukahdin tuohon sohvalle. Mun on pakko siis pestä meikin, että mä nukahdan muuten. Oon tykännyt ihan sikan tästä klinikin Take the Day Off -valmista. Ja tää on ihan sika hyvä. Niinku täällä saa niin nopea nää meikit pois. Mä otan vaan tämmösen nökäreen. En muista yhtään, että ois mä näyttänyt tätä joskus aikaisemmin, mutta siis sitten tää vaan hierotaan niinku käsiin. Sitten sulattaa siis meikin. Niin helppo ja niin nopea. Mä teen siis tän lisäksi aina tuplaputsarin. Ja tän lisäksi mä käytän tota CeraVen sitä kostettavaa cleanseria. Tää nyt ei välttämättä oo kauhean imarteleva tää kuvakulma, mutta ei se mitään. Nähdään noiden lukiotyttöjen kanssa huomenna. Ihan sairaan kiva nähdä pitkästä aikaa. Vähän oikeesti nollata. Oli nyt aika rankka viikko, jos nyt näin voi sanoa. Mä oon sairaan iloinen, mä sain hoidettua noin kaikki hommat nyt tänään koululla. Ei tarvi miettiä yhtään koulujuttuja tänä viikonloppuna. Ei niinku yhtään. Niin kuin näette, niin aina nämä ripsaritkaan ei lähde. Sitten mä käytän tätä ja käyn tällä kanssa koko naaman läpi. Ja sitten jos ei tällä vielä lähde, niin sitten miselivettä. Mut musta tuntuu, että mä alan menee niinku oikeastaan nukkumaan. Mä luen varmaan vähän kirjaa ja sitten menen nukkuu. Kello on kuitenkin ihan miljoona. Nyt mua niinku, nyt alkaa väsittää. Musta oli kiva näyttää vähän tota meidän koulun meininkiä tuolta niinku koulusta kuvailla juttuja, koska ne on asioita, mitkä mua kiinnostaa tosi paljon, niin toivottavasti tekin piditte siitä. Mutta mä aloin tosissaan menen nukkumaan. Mä toivon, että tää ei nyt ollut ihan maailman tylsi video, mutta oli kiva myös kuvailla videota pitkästä aikaa. En nyt olla hiihtolomalla kuvannut oikeastaan mitään, niin oli kiva olla kameran kanssa taas vaihteeksi. Mutta kiitos ihan super paljon, että jaksoit katsoa tämän videon tänne asti. Me nähdään sitten mun seuraavassa videossa. Mä menen nyt nukkumaan. Hyvää yötä.